Ja. Lähtee kyytiin! Ei se kaikki lähtee. Se ei lähe. Se ei mukaan mennä nämpän täällä. Pitkäsii tonne. Noin. Noin. Tää voi istua. Piku voi istua siihen. Tää ei älä koskee mitään. Noin. Älä vanna. Noin. Näin minä mennä vai se käy. Joo. Istu Hansi. Istu. No niin, tuu alas. Joko tuu. Joo. Käsi tuohon. Mä kävin siellä jo. Joo. Noin. Käsi ei tää kukkoa. Máy cày đất này, máy sợi đất này. Hold on.